Moi Markku tässä. Pitää muistiinpanoja vähän katsoa tässä. Joo, mä tuosta Miss Suomi-jutusta vielä pikkusen ajattelin kertoa. No, ensinnäkin mä asun Ruotsissa. Ja Ruotsissa tästä ei oikeastaan kirjoitettu yhtään mitään tästä Miss Suomi-skandaalista, tai en ole oikeastaan nähnyt yhtään mitään. Mutta Suomessa siitä on kirjoitettu ja nyt ehkä kohu alkaa vähentyä pikkuhiljaa. Mutta pari huomiota. Ensinnäkin tämä tyttö, se on parikymppinen tyttö, niin teki kyllä hölmösit tässä. Pari virhettä. Yksi virhe oli se, että totta kai teki tämän kyseisen eleen. Ja toinen virhe oli se, että yritti selittää sitä, että yritti mukaan lieventää migreeniä. Että laittaa silmät tiettyyn asentoon tätä vastaavaa. Ja sitten oli ilmeisesti valokuva jossain niin kuin lentokoneessa, missä vähän niin kuin arvosteltiin niitä, ketkä niin kuin arvostelivat koko juttua. Eli ei ymmärretty tilanteen vakavuutta eikä tajuttu sitä, että mitä on tehty, ja vähän niin kuin naureskeltiin sille. Koska olisi pitänyt heti alussa saakka sanoa, että hei, mokasin, that's it. Mutta kaikki hölmöyttä ja huvittavinta on ollut se, miten tietyt poliitikot on suhtautuneet tähän. Ennen kaikkea persujen puolelta on tehty samanlaisia eleitä. Ja se on kyllä ollut mun mielestä aika lapsellista ja typerää, mutta toisaalta ei yllätä. Koska jos rasismilla ratsastetaan, niin tämä on tietysti tietyllä tavalla helppo juttu. Mutta silloin ei yhtään asiaa tajuta, että jos tämä juttu leviäisi enemmän esimerkiksi Kiinan puolelle, Etelä-Koreaan tai Japaniin, ja Kiinan puolelle on jo levinnyt, niin eihän se mikään hyvä juttu ole Suomen imagon kohdalta. Mutta nämä kyseiset henkilöt, jotka näitä eleitä tehneet, niin jos ovat mukana politiikassa, niin mitä uskot, jos ne Kiinaan menee, niin miten heihin suhtaudutaan siellä? Että ei välttämättä niin positiivisesti. Eli ei välttämättä ole ajateltu asioita ihan loppuun saakka. No, kohu alkaa olla ohitse, mutta kyllä se osoitti aika paljon, että miten typerä ihmiset osaa olla. Ja itse emme yrittänyt puolustaa tätä missiä, vaan sanoin vaan niin kylmän totuuden, että hänen bisnekselleen tämä voi olla hyvä juttu, koska saa vaan enemmän julkisuutta, koska tietty negatiivisuus aina myy paremmin. Ja nythän kaikki on puhunut hänestä muutaman päivän ajan. Mutta muistaako kuka oli esimerkiksi Miss Suomi vuosi sitten tai pari vuotta sitten? En tiedä. Joo, hyvää päivänjatkoa.